telkkarista tuttuja kavereita maistia, että tulee totuus esille. Kattokaa, että myös tavaraa lähtee nyt jengille tästä. Siinä on aika herkutellut näköistä piiriä. Janne Mäkitaipale painaa ykköspaikalla melkoista settiä. No, nyt menee nopeat fiilikset. Nopeat fiilikset on sen aivan loppu. Aivan sit. Mitä sä kokki teet oikein nyt? Mä teen teille sold out lahjaa. Kalaa on. Tervetuloa uuden jakson pariin ja tänään pääset seuraamaan, mitä tapahtuu Grillet Sylvestereillä ja paistajien backstagella niin sanotusti. Nyt ollaan täällä Nokian sittarin takapihalla, koetaan nettiä. Siellähän on Kalle ja tuo kädessä moikkaamassa. Aina on hyvä sää grillata vai mitä pojat? Hyvää päivää. Hyvää päivää. Sä oot laittanut hienoa Kalle, älä jätä roikkumaan ne. Sori, mä katselin näitä omenoita ihailin täällä, kun näitä on parikymmentä. Jää, hieno. Paisteet, hupparit, ihan brand new. Tosi hyvät, aivan läpimärkä, koska oltiin tuolla ukkoskuurilla. Siinäkö on niin kuin meidän rehut? Jonku vetää tänään kitutiin, niin voi olla huomenna salille tarkoittaa. 90% näistä kamoista Kalle ja Juho rehuja. Joo, mä en oo periaatteessa ollut laskutoimitus. Niin. Tavaraa oli kyllä niin kuin sen verran, että rapujakin on sillä että ei lopu kesken. Ei, mutta pitää tää ylpeä olla, kun nämä kaikki huomenna myydään. Tässä oli varmaan muuten aika paljon. Siinä varmaan Matiaksen kamaa. Paitsi jotain Maldonit voi ottaa meille talteen, siitä ne kuuluu. Taas tullut näin paljon ruokaa, että ei ole koskaan. Ensin kalaa, pari sataa kiloa tuosta kalaa tittarista vähän lisää. Ja sitten mitä 80 kiloa Atrian lihoja. Ne on jossakin tuolla sisälläkö jo? Sisällä jo. Saa Kenwoodin yleiskone tänään laulaa. Teillä on kyllä pikku iltapuhde tässä on tänään tehtävä. Juho tulee 8 jälkeen paikka. Miten tää on näin tyhjä? Viety grilliä ja teltta otettu ja ne on siellä jo viety. Oinkaan. Milläs fiiliksillä reissu? Erittäin hyvällä. Odotetaan paljon kävijöitä, että saadaan ruokamäärät kulutetaan. No vähän vaatii aika paljon kävijöitä ja sade. Vähän. Sade vähän haittaa kyllä, että toivottavasti huomenna ei olisi tämmönen keli kuin tänään. So, jos me nyt haetaan. Haetaan kursutin busseja ja sitten Taliaa haetaan vähän ja sitten vähän. Mä voin muuten näyttää, että täällä on hyllyssä luultavasti semmoista aika hyvää ollut. Haluatko nähdä? Jaa. Onkohan se semmoista, mikä on pihvitriikki nimellä? Käydä katsomassa. Itse pitäisi olla täällä hyllyssä. Käydä skurkkaa löytyy. Nyt saatiin Jimitsuri mieskin paikalle. Jimitsuri mies tuli. Täytyy vielä ottaa vähän tai suojakelmuun niihin purkkeihin, kun pakkaa tuossa. Tuli hakemaan tähän. Hyvältä näytti ja hyvä, että saatiin yrti täältä Sintarista. Tämä on niin loistava juttu. Kiitos avusta. Juu, ei mitään. Mielellään mä tuun auttelemaan tässä näin. Joo. Kiva vähän pyöriä ja hääriä. Tämä on kiva katsella, kun meillä on kaikki organisoitu tällään, niin kuin delegoitu ja helppo ruoka ja äijä painaa kaksistaan tähän saatananmoiseen niin menuun. Niin, no, se katsotaan sitten reissun jälkeen, kumpi vie voiton. Mutta joo, on kieltämättä on aika paljon hommaa, että se määrä yllätti ehkä tollaisin, kun se näkee konkreettisesti sen 14 kiloa kaalia ja porkkanarastetta, niin sitten siihen 10 litraa majoneesia kylkeen. Niin tältä näyttää poppamies Napoleon Grill, Broil King, Grill Chill, soosikauppa. Itse on Lärvinen täällä jossain paikalla. Siinä. Märkä on keli. Sohva vaan puuttuu vielä. Aika paljon muutakin. Tää on ihan tullut. Plus ateria ja laittikokis. No niin, varaa. Se olisi hyvä, kun olisi tuolla sellainen pönttö, mihin puhuu. Varaa. Ajaa läpi. Hyvää päivää. Pojat tekee. Mutta teidän paikka on kilometri tohon suuntaan. No työjohtaja paikalla. Joo. Ei jumalauta, Kalle. Tallini. Mikäs fiilikset saa? Ihan hyvä fiilis, että tänään sataa, niin huomenna ja ylihuomenna ei saada, eikö se näemme? Näin se meni.
Noniin. Kiva, kun tulit. Ota se rilli nyt vielä. Joo, joo. Sun pitäisi ottaa rilli tuosta noin ja tuoda se tuohon teltan alle ja... Ei jumalautahan, no sä oot ollut vaan golfaamassa. Mä oon työnjohtaja. Tää on oikein, se on oikein. On noin. Mikäslainen vehjä tää oikein on? Mitä siellä näytät? Finger lyödään vitsiin sitten hiiliä. Mä en ole elämäni aikana nähnyt näin paljon porkkana raastetta. Mitähän kulkaa ja pojat meidän on kerrottu tekemään? Tää vähän kimtsiä festarin vieraille. Vähän. Siellä painetaan tosiaan niinku palladuunaa. Siis meillä vähän helpommalla. No joo, pikkasen, mutta... On, tästä tulee pojat vielä. Te yllätytte, kuinka hyvää tästä tulee, kun hyvin me onnistutaan. En mä siinä epäile, ettei sitä hyvää tule, mutta saatananmoinen homma. En ole ikinä 5 kiloa pistänyt porkkanaräkkiltä mihin. Ja siinä oli vasta 1/3. Tuliko sä, että kuori näitä vai? Tässä olit sullekin kyllä ihan... Kokki on laskenut määrät teille ihan minttiin. Kyllä. Tietysti eihän siinä edes... Mä veikkaan, että saan 1500 kynttöä, 1500 annosta, niin se on yksi kynsi per vieras, tai vieras, syöjä. Tässä on kyllä hyvä tämä valmistelun määrä, on tota niin, niin teillä tämmönen ja meillä se on tommonen. Täältä. No niin, hyvää päivää. Päivää, päivää. Tässä Kalle rupesi jossain vaiheessa epäilemään, että onko se laskenut nämä määrät ihan oikein. Olen mä ne oikein laskenut. Ne ei ole siitäkin. Täällä on ollut hyvällä mallilla jo. Ihan. Siinä on nyt kokki oman oluen omistajana, niin anna sellainen rehellinen tuomio. Rehellinen tuomio. Mikä sulla tää on? Se on toinen belgialainen strong ale. 8%. Hyvä on. On hyvä. Vähän ehkä alkoholipitoinen meikäläisen maku. Se ei siis kyllä hirveästi tuu, mutta... Ei maistu kyllä kauhean paljon niin. Että näitä kun vetelis, niin... Mikä se siinä? Koonuna on semmonen, että se toimii parhaiten silleen, että se... Mä ihan tyytyväinen. No ei tää niinku toi... Se on kuitenkin niin vahva ollut. Vetolista tavaraa kyllä siinä nähdään, että tätä pystyy juomaan aika helposti ja sit prosentteja kumminkin löytyy. Kyllä. Hyvä maku. Takaas nyt pojat, Tomppa meinas, että ei tällainen maistu, niin siinä kato meikäläisen oma. No, maistetaan se. Joo. Eipä se auta mun. Niin kuin mä sanoin, siis tää on hyvä pisse, mut tää ei vaan on niinku mun tyylinen ollut. Tässä on jotain karamellin. Tää on niinku belgialainen. Tosi se. Mites pojat, niin laitko te sitten viestiä illalla, kun te menette nukkumaan? Laita sä viestiä ja itku kurkussa, kun sä et hävinnyt skaban. Tiedättekö mitä? Käykö tuossa kirjassa mitä tahansa, niin me voitetaan tää, koska piirimies sen päättää, minnekä tää voitetaan tää kilpaa. Tää on ihan varmasti voitettu kisa, koska Toppa tekee tähän kuitenkin jonkun ratkaisun. Kävi yhden tahansa. Tähän löytyy voitto siis meille joka tapauksessa. Voi perseen, olisi muuten ollut hyvä olla Toppan tiimissä. Lähdytäänpä tällä lähtee. Eli kuulikaa ottamaan hyvät yöunet, niin nauttikaa tekin tässä. Me itse asiassa nautitaan. Ei saa mitään. Kattokaa, mutta ehkä on pikkusen makee, kuulkaa nämä meidän hupparit. Mä nyt saa kättä taipumaan tuonne selän taakse, etteikö sitten sen lokon selästä. Mutta niin mä lähden nyt nukkumaan ihan himaan, koska täällä tamperelaisella ollaan. Saa nähdä, kauanko pojilla mennä. Mä veikkaan, että ei ne kyllä ennen 2 nukkumaan pääse tänään. Mutta... Se selviää huomenna. Hyvää yötä. Se on juhlapäivä nyt ja täällä on kuule kauhea karkelottelu meneillä. Viedään tänne vähän kamaa seuraavaksi. Näs katsoa mikä meininki. Teltta on saapunut. Kato. Täällä ukkelit. No, menikö myöhälle? Varmaan 2:30, mutta ei jäänyt kaalia. Jumala, otit porkkana raastetta vähän jäi. Muutama paketti. No menikö se kaljan juomiseksi vai preppaamiseksi? Kyllä me preppaamme juhaa tahtiin. Vähän molempia tasaisesti. Jumalauta, hieno sohva.
Hyvää päivää. Hyvää päivää, päivää. Hieno ilma. Mitäs poppamiehellä tänään setissä? Hei, me painetaan chimichurri kanaa. Chimichurri kana. Joo, argentinainen chimichurri mauste ja tuossa on grillataan kana ihan törkeen kuva. No niin. Totta kai meidän uutuudet on kanssa. Melkein chimichurri. Onko? Joo. Kello on verellinen kaveri, joka on tehnyt sitä. Ah, okei. Okay. Kaikki on delegoitu. Ai saakeli. Mä olisin teille antanut tuosta noin helposti. No. Se oli hyvää se teidän chimichurri. Niin on. Mä helen. Joo. Käräs moikkaa vielä täällä. Onpa siinä hienon näköinen grilli tuolla. Kyllä. Kattokaas. Siinä on 42 tuolla on se, mikä on allekirjoittaneella. Silläkö me painetaan tänään ne pihviä? 5-7. Ai siinä on noin kopetut ritillä. Kyllä, tämä on oikein. Tämä on kovaa käyttöä. No on. Tämä on tyylikkään näköinen. Tämä on 300 eri tasossa. Tykkää, eli tuota saadaan tälle. On semmoinen laskema siellä. Tännissä toimii tollaan. No niin, täällä on jotain pian kuumaksi. Se on meidän päägrilli. Kyllä. Siinä on vähän poltettavaa. Uusi hiillaatu mangrove myöskin. Täällä alkaa pikkuhiljaa rakentua paistajien setti. Ja näyttää vielä vähän etupuolta, miltä meillä näyttää. Meidän päägrillimme siinä. Napoleonin makea tukavalta pallo. Nyt on tota neljä. Meidän koju alkaa valmistua siellä. Poillaan siellä kalaneuvoksen pyyntö. Siinä on meidän asennus. Siinä on poikien asennus. Tässä on meidän kaikki muuten kumppanit, joita tässä sitessä on ollut mukana. Kiitos näille. Korkatarvikkeelta saatiin tosiaan Butcher's Vaporia. Tähän pöydän suojaksi toimii hyvin. Ja sitten meillä on kaikki noin vielä astiat on sieltä. Grillit on tosiaan siinä Napoleonilta tuo pallo ja Everdurelta sitten tällainen vähän argentinalaistyyppinen hässäkkä Sunsetin hiilillä. Poja painaa Blackstone parillalla ja vetelee kalanjopoksen kaloja. Ja Nokian sitten saatiin itse asiassa kaikki tarvikkeet, niin kuin varsinkin noiden jätkien tuohon kala-annokseen. Siinäpä se. Kiitos kaikille näille. Tämä aika on olla sellainen sopiva rasva ja grillin tuoksu kulkaa täällä päällä. On täältä löytyy tuttuja kavereita. Käykää muuten katsoa aikaisemmin Millersin jakso, mutta olette saaneet tuommoisen oikein kärrynnyt. Juu, kyllä, kyllä. Onko se vähän näyttää, minkä näköinen? Siis ihan saatana ruma, mutta vähän meidän näköinen. Tuossa on tota aika lailla ihan. Mitäs teillä on täällä tarjolla? No, täysvarusteltu, mä keikkiä löytyy sieltä ja tänään tehdään paoi. Laudan poskea pullepiikkiä kanaa. Ja sitten on vähän raikkaita lisukkeja. Kansa tykkää. Toivottavasti. Me ainakin tykätään. Tää tulee maistaa jossain vaiheessa. Tuu ihmeessä. Okay. Kattokaas, kuulkaa, kun on komia paitaa tarjolla tässä näin. Käydään ostamassa. Muuten ilmoitetaan myöhemmin, että mistä saa niin kuin näin sitten ihan nettikaupasta. Mutta nyt täällä ensimyynnissä paistajat teillä. Siitä se lähtee. Tää on pikkuhiljaa olla grilli valmiina. Kello on viittavaille. 12. Asiakkaat, joo. No, joo, joo. Vihvimies taas näpisee täällä. Siellä on poillakin kova hässäkkä päällä. Ensimmäiset pihvit pihvissä. Näkää porukkaa pikkuhiljaa ja tulla. Kerrotaan nopea kommentti. No. Miltäs täällä näyttää? Onhan se. Mulla vähän lounasta tarvitsisi saadakin. Ei ole vielä asiakkaita, mutta me katon nostellaan valmiiksi. Sitten ei muuta kuin paha paistaa. Parilla täyteen lohkeen. Täällä meidän miten se kestää tota apukokki, hyvin. Hei. Tervehdys. Moro, Hannu. Oi, Juha. Ja molemmat on täysin. Nyt ensimmäisenä. Ulos. Vieläkin raaka. Se on hyvää vähän raakana. Tässä ne voi tehdä vaikka tuo eri lämpötiloille, niin siinä ensimmäiset asiakkaat tulossa. Tulee pihviä. Siinä on kaveri Urbo läskiherkkujen takana, teki muuten pihvirikki oluesta oman jakson ja käynyt nyt tota niin, niin kävi äsken testaamassa naapurikojun. No niin, sulla. Mitäpä vaikka niinku aika vähän krediittejä pystytään ottamaan niinku siitä, että on valittu. Joo. No niin, nyt lähtee kuulkaa Napoleonista mittari pyörimään ympäri. Tässä on takuukarpeessa, pitää koko viikonloppu huudattaa tällaisena. Siinä mielessä, että ei ole. Kallo jäi tuhon annossa.
Se on aika hyvä kompo toi tommonen kimchi ja rapumessu, se on. On se. Teillä on hyvin noussut siihen tavaraan. Asiakkaita vaan puuttuu. Joo, mutta tässä oli 100 katoa kyllä, niin siitä menee. Ai niin, menee kumille kiville. Menee. Kohta tulee vettä vaan taivaalta, niin katsotaan millainen sit kauppa käy. Tarvitsi myydä sateenvarjoa, niin kävi se varmaan parhaiten. Kattokaa nyt tätä tavaraa, herra jumala. Harvemmin näkee kukaan tämän näköistä lihaa edes niin kuin ravintolassa. Sitä täällä nyt kuulkaa meille. Että reilusti. Siellä on studiohaastattelussa Kalle. Otatko jonkun lepotauon siellä vai mitä sulla tapahtuu? Otettiin haastattelun. Kysellään vähän kuulumisia, että mitä on mennyt. Se on hyvä, kun on välillä aikaa siihenkin. Ei vissi kauhean paljon kauppa käy. Toista se on täällä, kun katsotaan tätä politiikkaa. Atrialta löytyy se premium-linjasta. Eikö ne jäähdypojat siinä ne annokset? No, siitä, kuuluu kello vähän viileä. Tää on siitä hyvä annos, että tää on oikeastaan parempi, kun se on tämmönen morjesta. Annu voi vähän väistää, kun tulee kauhean jono asiakkaita. Mä otan kaksi tietoa. On se kyllä. Joo, kaksi on. Joo. Sä oot kenenkin ollut siellä Huittisten torilla kyllä hommissa. Kyllä, sieltä saa valita. Joo, siitä saa valita. Katas, näytäs ne vielä, katas ne, jumalauta, on hieno. Se on kuule ihan kaikkien näköjen ensimmäinen paistajat merch-paita sulla nyt. No niin. Saiks sen tupla-annoksen tosta nyt? Kyllä. Oliko hyvää? Siellä on maistajat. On hyvää. No niin, hyvä. No niin, siellä mestari. Mestari leikkailee taas. Pyynti on ollut aika kovaa tässä tänään näin tosiaan, että katsotaan koska tulee sold outti sitten, mutta tota... Voi kyllä tulla itse asiassa. Mä menen katselemaan kauhulla tuo meidän jääkaappia, että luultiin, että toi 80 kiloa riittää niin kuin aivan helposti huomiseen iltaan asti, mutta saa nähdä. Joo. Täällä tosiaan Tompa ja Hannun kanssa ollaan tänään vähän serviisiä tässä näin ja porukka on riittänyt. Kiva silleen näin ja liha on maistunut ja kehua on tullut, että kuule festivaalin paras liha on ollut, että ei sen niin kuin enempää eikä vähempää. Nää on hyvää. Nyt saatiin, kato kuulkaa. Telkkarissa tuttuja kavereita maistia, että tulee totuus esille. Siitä, tuolla on vähän chimichurria päätyy vielä, niin... Chimichurilla on aikaa. Siellä ei ole chili juurikaan. Se oli tämmönen... John Julian terassilla, mikä se maailman paras pihvipaikka Argentiinassa. Joo. Buenos Airesissa. Niin niillä oli pöydässä aina chimichurria vihreätä ja punaista. Ai ja siitä ladattiin oikein helvetisti siihen päälle. Anni ottakaa nyt maistia aina, onko se niinku mistään kotossa. Toi haluaa johonkin YouTube-videolle. No pieni teissä. Se on vaan nyt se on sen verran viileä, että seisoo tossa hetken aikaa, niin se vetää kylmäksi saman tien. Ei voi mitään. Hyvä on. Näinpä. No, hyvä liha. Hyvä chili. Kannattaa muuten huomioida, jos tippuu lämmin hiili hiilisäkkiin, niin hiilisekille voi käydä muuten näin. No ei se mitään, ne vaan lämpenee valmiiksi siinä. Pyörään tohon noin vähän ja ne on pian jätkä päästä. Nyt loppuu sadekin. Kun katsotaan tuota... Hienon näköistä tavaraa. Ei ole muuta sanoa, niin kuin kaikki paketit tällaista ja järjestää. Vahva suositus. Atrian Premium Entrikote ja Ulkkari. Kyllä Napoleon myös toiminut tähän mennessä kyllä niin kuin todella hyvin, että niin me saa nähdä tämän Koolle Rääkille nyt pallotrilli viikonloppuna. Kokonainen pii. Sieltä saa palkata. Kello 16.40 ja nyt alkaa niin donua. Terve! Näitä justiinsa tuossa syötiä oli niin oikein very good, niin mitä tää on joku ulkofilet? Siinä on Atrian Premium ulkofilettä tämä. Ja sitten tässä on täällä on, kato sitten tätä entrikoita. En tiedä kumpaako maistoit, mutta... En ole kyllä yhtään varmaa, mutta hyvää oli. Sitä se ei kuulu olla. Joo. Jonon perä. Siinä on semmoinen raatkintsi vähän maustettu majolla. Ja... Alle vähän siellä onkin kaasetta. Luottaa mahtavaa. No, nouseeko se sieltä? No nousee, kai juman kekka, kun täällä kädet ihan puutunut. Joo, siinä on pieni potku tuosta kimpotta ja tosiaan niin. Mutta ei ole paha, koska lapsetkin on sitä syönyt täällä, niin tota ei oo. Ei se tuli ne aamulta, pieni potku sitä. Se on semmonen... Väitän, että meillä on tämän paikan komeimmat liekit. Mikä jono? Tuli kannata. Täällä painetaan, että tuossa laitetaan täältä.
pihaa ja kolikkokippo alkaa pian täyttyä. Se on ja tulee kohta yli. Pitää ottaa pian isompi. Joo, mä sanankin, että meillä on varmasti tämän paljon komeammat liekit. Tää oli jono heti aikaa. No, mutta onpas nyt maistiainen, sitten saadaan katsoa videolle, mitä itse poppamies sanoo tästä. On se hyvä. Maistuu. On kyllä mureus kohdalla. Tää on ihan hyvää tavaraa. Aika juomavirta. Siellä on se Paavo, joka vetää. Helvetin hyvä. Kiva suola pinnassa. No. Oli niinku... Se on käynyt siellä linjassa. Se on niinku dry agea vai? Ei, kyllä tää on ihan normaali Adrian Premium Venteriä, mutta toi on aika hyvää tota niin tavaraa, jota mä voin näyttää sulle tosta. Katsotko, se on raakana tän näköistä. Se on sosiaalinen ongelma, mutta ongelma siinä. Oi. Sä sitten täysin peivät. Aivan jäätyvä marmorin siinä. Kattokaa, jos tavaraa lähtee nyt jengille tästä. Ihan aika herkutetun näköistä piiriä. Ei vittu. Mitäs täällä tapahtuu? Lasketaan teidän kultakolikoita, tai ryöstetään teidät. Noniin. Samoin en kasa kulkaa, saatiin kolikoita kasa. Onko ollut paras satsi, mitä kellään tähän mennessä? Tähän mennessä kyllä, ehdottomasti. Ehdottomasti. Muista pitää vielä, kun mä yksin jäljellä. Siinäkin saiko pojakkin sold outin? Se oli viimeinen. Se oli sold outti oikeastaan. Se oli viimeinen annos tänään. Se oli. Noniin. Nyt voi ansaitun oluen. Kyllä. Se taitaa olla siinä jo. Joo, se otettiin jo aika aikaisin. Siinä on Arkossa on jonkin verran. No kyllä tekis sinne saitun. Ei huono. Mutta kimpasahan tässä mennään, et ei se ei voitto vaan. Kysypä toi pihvimieheltä. Ja ylpeä saa olla omasta annoksestaan. Kyllä. Se on pääasia. Hauskaahan tää on ja pitääkin olla. Ja... Ei sulla mitään näitä tämmösiä muita kliseisiä repliikkejä. Vielä kyllä vähän kieltämättä ärsyttää, jos se tulee, mutta kyllä mulla kova luotto on, että sitä ei tule. Meillä on sen verran tota lohto tuolla vielä, että kalaneuvokselta meinaan, niin... Sitä on jäljellä. Meillä kyllä loppuu taas kesken huomenna, että se voi olla, että vietetään sillä, että meillä ei ole myytävää enempää. Taas mennään päivä 2. Aika heviä puuhaa. Täytyy kyllä antaa ravintola-alan ammattilaiselle respektiä, että kato ihan työstä käy laittaa ja kisa on tiukka. Mutta perinteinen homma, lihathan meitä taas loppu keske. Ja perinteinen paikka, eli nyt mennään Pirkkalan sitten katsomaan, josta löytyy aina yleensä hyvä kattava valikoima. Noita parempia lihoja, itse samaa lihaakin löytyy, mitä meillä on myynnissä. Ja nyt mennään täydentämään sitten vielä varastot, että päästään tänään jotain edes myymään. Välitsekki, onko ensimmäistä kertaa, kun neljäs ollut näkyy kuulkaa oikein niin kuin kaupan hyllyllä asti? Kyllä. Se on siinä. Itse duppel. Nyt tää on täällä ihan niin kuin kaupan sisäpuolella myynnissä, kun on nämä rajakkit tullut täyteen. Nyt sitä saa siis täältä. Tulkaa hakemaan. No niin, pelastus löytyi. Otettiin vielä vähän reenempaa kuin härkää, ja jos joku oikeasti innostuisi oikein haluaa maistamaan tätä, tai vielä omalle porukalle, mutta... Hyvällä marmorilla olevaa premiumia löytyy täältäkin vielä ja nyt ei muuta kuin myy. Lauantai lähtee käyntiin ja täältä kuulkaa paljon kehotut Sunsetin hiilet, mutta täällä on herrat sen takana. No niin. Kertokaas vähän, ketä te olette ja mikä on homman nimi? Joo, Pasi Sunsetilta ja tota... Max morjesta Sunsetilta. No niin, teillä on täällä nyt muutamaa erilaista hiiltä ja jengi haluaa aina tietää sitä, että mitä eroa näillä hiilillä nyt sitten on, niin... Sanokaa nyt lyhyesti, mikä tässä on niin kuin homman niin? Siinä on niin kuin oikeastaan pääpiirteettään erot löytyy aika lailla savusuudesta. Eli jos puhutaan, miten hiili tuottaa savua, niin kofi on oikeastaan kaikista voimakkain savun tuottaja. Eli ne, jotka tykkää savustaa tai grilliruoasta ylipäätään, mihin tulee paljon savua, niin kofi on siinä. Seuraavaksi ehkä savu siinä on sitten cuepratso. Ja cuepratso tulee tuolta Paraguaysta. Ja hyvin kova puu ja kova puuhiili, tosi tiheä hiili ja palaa pitkään todella kuumilla lämmöillä.
Ja tota, nämä kaikki muut neljä muuta hiiltä tulee meillä Vietnamista. Et kaikki on kova puuhiili ja pitkä paloaika. Et oikeastaan niin kuin savun synnyssä on se ero. Ja sitten ehkä vähän niin kuin tota, hiilien koot. No, kaikki on aika isokokoisia hiiliä. Aika kyllä, että... kyllä on, niin kuin, jos katsoo vaikka tuosta noin, niin, kuin, niin tässä näkyy niin kuin käsi, niin... Tällaisen kahden nyrkin. Mangrove on nyt semmoinen uusi tuttavuus. Saatiin se torstaina purettua kontista ja se on nyt täällä ensimmäistä kertaa testissä. Että vielä ei ole hirveästi, en ole itse kerennyt grillaamaan, mutta oliko Hannu sulla joku kokemus siitä? Eilen täällä veteli itse asiassa se aika hyvin kyllä niin kuin pelasi. Että, niin ei ole läheskään niin kuumana palaa eikä savuta niin paljon, mitä toi kahvi. Että toimi tuommoiseen suoraan grillaamiseen, vaan niin tehdettiin 5 tuntia tuossa putkella niin siinä. Että tota niin tänään voidaan kokeilla vähän muitakin. Että toi kahvi on mun yksi suosikki, mutta sitä kun painaa 8 tuntia tuossa, niin sitten alkaa tätä lieskaa grillistä ja mittari pyörii ympyrää. Että tota, se on ehkä niinku tämmöiseen pitkään grillaamiseen, kun tehdään koko päivä, niin voi olla, että nämä muut voi toimia paremmin. Että nämä on ehkä enemmän mun mielestä makuasioita ja mun mielestä jokaisen kannattaa vähän kokeilla eriä ja hakea se oma suosikkihiili että, ja vähän, että mitä tykkää tehdä. Että. Ja pihvimies teki silloin näin se testin, nämä oli mukana nämä teidän hiilet ja hyvin pärjäs. Ja niin kuin pari vuotta on itsekin tullut oikeastaan käyttöä pelkästään näitä Sunsetin hiiliä. Että vahva suositus, jos katsotte vielä tätä hintaluokkaa, niin, tota niin se on kohdallaan. Ja mites vielä tämä toimituspuoli? Sanokaa se, kun jengi ennen sitä välillä. Eli meillä on Vantaalla ja Riihimäellä on outopisteet, mistä voi käydä hakemassa hiiliä. Sen lisäksi meillä toimitetaan verkkokaupan kautta ympäri Suomen ja pystyy noutopistepaketteina tilaamaan tai sitten ihan kotiin kuljetuksena pihaan tuotuna. Et tota, esimerkkinä nyt vaikka 20 kilon kotiin toimitus maksaa 13 euroa, että tota, 2 säkkiä hiiliä kotiin kannettuna niin ei ole paha hinta. Hei, kiitos paljon, niin näillä laitetaan pian kuumaksi nämä. Uhu, tämä on tunti rallateltu ja jono on loppumat. Voi olla, että tulee hikinen päivä. Katsotaan, miten heillä on grillissä. Siellä. Heillä on enteriä nyt. Napoleon on huutanut kyllä niin kuin, joutuu todella kovaa testiin kyllä tämä grilli. Tämä on tosiaan meikäläisen tulosten jälkeen, mutta täytyy kehua, että hoitaa Weberin pallon muuta sitten mennyt tulla tässä. Niin on laatu pakkuun. Mitä se käy hommaa ilman näitä apuvoimia tekisi. Saa nähdä, mitä noille jätkillä siellä voi olla. Tuu kova päivä niille. Kerran ottaa päälle. Jumala, että meinaatte jo tekisi häädä jotain jonoa aikaiseksi tänne. En tiedä, onko se parkkipaikalla saakka jo, mutta hyvältä näyttää kyllä molemmilla kojolla tällä hetkellä. Niin joo, viirettä näyttää teilläkin siellä pitää. Joo. Mutta hyvin sä kerkeet kuitenkin kuvailemaan, että... Siellä, kato, kun on tää työjohdollinen homma hallussa, niin tässä ei mitään hätää. Isompiakin kurkkusiipuja. Se kuuluu asiaan, se on tämmöstä krouja ruoanlaittoa. Kyllä. Sitä on paistaja. Näin on. Lauta on porukkaa täällä, kuule. Panimon piha on ihan täynnä ja jonoa on niinku toisen perään. Vaikka tää on jossain vaiheessa, mä joutun ottaa kiinni näitä. Pisteitä jotain niinku veden hakeminenkin välissä vähän haastavaa tehtiin, mutta tota, ei mitään. Pyydään niin kauan kuin tavara on tarjolla ja jengi viihtyy, kun Lärvisen sanoisi tähän väliin. Täällä pakkaa olla vähän se ongelma, että meillä kaikki tavara aina pikkuhiljaa loppuu ja on napumiehiä, jotka auttaa. Nyt loppuu seuraavaksi haarukat, äsken loppuu lautaset. Lihaa on joutu tilaamaan pariin kertaa lisää tuosta jo. Se on pojat sillä tavalla, että meillä on niin vahva johtoasema, meillä on varaa pitää tässä tunnin tauko. Aha. No mutta me mennään välillä katsomaan vähän tätä skabaa, niin asiaa te vaan. Me palvellaan asiakkaita. Voin sanoa, että julman näköinen kaveri. Harrastaa voimailua ja käden vääntöä. Viron vahvin mies kilpailun kolminkertainen voittaja, Gunnar Dibutas! Kyseisen herran tube-videoita on tullut katsottua. Tube-materiaalia on kova äijä, Niko Nigidits Korpi! Ja nyt tulee sitten hallitsevaa mestaria. Nopeet hiiliksi. Mä luulen, että meidän lava vääntyy vittu, kun mä vielä menen tonne noin. Katso se pikku täällä, kattokaa siinä on, kuule, niin, siinä on miesherkkua tarjolla, mutta nyt on penkit
taipuu aika lujaa. Venyttely. Lärvinen! Mites toi sun venyttely? Mä oon ihan kunnossa. Vois sanoa jopa ylikunnossa, Jantta. Mitä toi? Älä nyt vetä. Sä reväytät paikkas. Toi ruokatorvi venyy, kato sit. Mä katoin tuon sun viime vuoden suorituksen tässä kilpailussa. Pettymys. Se on. Päällimmäinen tunne mulle jäi pettymys omasta suorituksesta. Oot sä nyt oikeesti valmis ottaa tämän haasteen vastaan? Mä just sanoin tossa, että nyt ollaan niin ylikunnossa, että Niko, mä menin 29, kun viimeksi treenasin, että 10 minuuttia, että ylikunto on kova. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Mä voitan tän kilpailun. Come on! Ei se saa jaltaa ees tänne. Itse niin ylikunnossa, mulla on pohja aivan jumissa. Siis, tarkoittaa, et sä pysty... Pohja ihan jumissa. Lärvisen pohja on jumissa. Pystyykö joku tulee katsomusta vähän tuuraamaan? Nyt ois yks paikka, kuka tulee Lerssinsyönin SM:stä, vaan Lärvisen pohja menee. Vähän sanoin sen venyttely liikaa. Tuleeko joku? Nyt on yks paikka auki. Sieltä tulee! Pääsee tähän. Pettikö sieltä näkin mulle jättää? Joo, näin se meni. Päällimmäinen tunne Lärvisestä tänäkin vuonna pettymys. Lärvisen valitettavasti pohjevamma. Se oli toi liian korkea tuoli. Siinä se meni. Ja kuka on meidän yllätyskilpailija? Rage-jake. Rage-jake. Rage-etsä. Siinä on tällä. Miksi? Kuviks? Mistä päin Rage-jake tulee? Suomen Turusta. Se on hieno paikka. Kuin noin niin Aurajoen rannamme menee. No, rehellisesti mä oon kyllä lupetin Raumalta kotosi, se on vielä kovempi. Kyllä. Hei, ota viitos paikka Rage-jake siihen. Sit meillä on kaikki kilpailijat täällä valmiina. Ja siitä se homma lähtee liikkeelle. Ja nyt on mielenkiintoista katsoa, minkälaista on tekniikka. Hussuttamalla vedetään tuossa ainakin. Janne vetää ykköspaikalla myöskin seisomatyyliä. Nyt on meidän katsoa, minkälainen on hallitsevan mestarin tekniikka. Siellä on kaksi matkaraa ainakin samankin lentäjä. Onko edessä? Niin käy. Mitä tekee sitten? Gunnar Grigotas. Hän ottaa murskaamalla. Ja toivottavasti meidän mekki laskija pysyy kyydissä mukana. Täällä on sitten Pete Jartsa. Trendit, jotka katsovat kummastaan menee paremmin. Jartsa sanoo, että Jartsa menee paremmin. Mitä tekee nakkimies Buffalo? Menee kokonaisena. Lerssi menee kokonaisena. Kuulitsa sisään. Janne Mäkitaipale painaa ykköspaikalla. Melkoista settiä. Mites menee? Ja nyt ollaan aivan viime hetkellä, nyt pitää ottaa kello käsiin, nimittäin täällä ei ole aikaa enää kuin kohta 10 sekuntia. Ja sitten suoritetaan virallinen tarkistus, tää on kahden kauppa. Janne vastaa Niko. Nikidis painaa viimeisiä hetkiä, 5 sekuntia aikaa. Kahden on Lerssin taktiikalla ja aika loppu nyt! Nyt on virallinen laskun paikka. Mikä on tilanne siinä? Täällä on suu täynnä mäskiä. Arvoisa yleisö, uusi Suomen mestari on Janne Mäkitaipale! 37 Lerssiä! Ja tänne tulee sitten Lärvinen antamaan pokaalia. On myöskin Liedon lihakaupan Tommi Salminen on täällä paikalla. He ovat luoneet tämän upean tuotteen ja onnittelevat voittajaa, arvoisa yleisö, Janne Mäkitaipale, uusi Lerssinsyönin Suomen mestari ja uudella ennätyksellä 37 Lärvisen Lerssiä 10 minuuttiin. Morjens! Lerssinsyöntikisä katsottu ja nyt se on viimeiset lihat laitetaan tiskiin ja sitten se on sold out ja sitten jää herra haltuun, että riittikö tämä meidän niin kuin lihamäärä. Me oltaisiin voitettu tässä myös loppuun asti, mutta jos poilla on enemmän vaan annoksia, niin jaksaa tuonne 11 asti painaa, niin ansaitte voiton. Käydään vähän vielä kurkkaamassa. Miltä se näyttää? Miltä se näyttää? Kyllä se jonoa on edelleenkin. On poilla. Kyllä ne on pitänyt sen siinä. Ai. Täällä jono on edelleen. Jono on edelleen. Pieni jono kurkattavana. Jono.
Joo, no on edelleen, joo, no on edelleen. Niin, on kasvaa vaan. No, no, pian se kato lähtee sitten, kun meillä on yleensä tosta diskiräyteen, niin... Toiseksi viimeinen loota lähti, että kyllä ysiin mennessä on kaikki kalat. Joo, meillä loppuu kuudelta. Eilen vähän puhuttiin turhan paljon, että meillä mitä jonoa, kun nostetaan niin nopeasti, niin nyt tänään ei ole kyllä ihan silleen mennä. Ei ole kyllä. Sanotaan, että grilli tarvitsisi olla ehkä pikkasen tehokkaan. No niin. No, meillä ei ole siitä ollut kyllä, sanotaan, että puhutetaan, että... Napoleon on huutanut. Joo, kyllähän toi on hyvä toi Blackstone, mutta tarvitsisi olla se isoin malli, mihin mahtuisi paljon enemmän sitä niin, kalaa kerralla. Niin. Mutta epäilitte vähän, että kalat ei mene kaikki, mutta kyllä menee. Katsotaan, mitä piirimies. Mitä täällä nyt tapahtuu? Täällä tapahtuu, miten suola laitetaan oikeanlaisesti liikaa. Aha, no niin. Ensin pitää laittaa lihaa. Katsotaas. Piirimies se opettaa. No niin. Säästele nyt se suolaa, äläkä vedä sitä mikään lattialla. Tälleen. No niin, just näin. Meillä on... Enhän mä osaa yhtään. Kello on vasta tässä vaiheessa 5. Yksi saat sille löytää lisälihaa ja sit alkaa nämä bileet olla kyllä pikkuhiljaa niin kuin meidän osalta aputella. Meidän launchikutsu. Se olis kuulkaa siinä. Paistajat, lihatiskit, sold out. Viimeisiä viedään tällä hetkellä. Painaako yhtään käsissä tai jaloissa? Rakko on kädessä, että se on niinku... Se on... Vetikello. Oi. Se on jotain toimistotyöläisen homma niinku. Niin se onko välillä joutu tekemään oikeita hommia? Kolikkoja, näillä vahva usko, että näillä voitetaan. Mitäs fiiliksi? Varattuat valoo sitten, ettei mene kengelle. No, annetaan nopeat fiilikset. Nopeat fiilikset on sen aivan loppu. Aivan siis niin loppu. Että tuntuu siltä, että mä en ikinä tehnyt näin paljon töitä. Ja Tästä tulee tää respekti näitä ravintola-alan ammattilaisia kohtaan. Todella, joo. Varsinkin noi, jotka tekee jotain pursaa, jotka kasaa niinku koko burgerin aina siinä niinku kerralla. Me ei tehdä mitään, mutta kun pleitataan annetaan ulos, niin silti tää on ihan järjetöntä hommaa. Mutta kyllä me ollaan myyty. Kyllä me ollaan oikeasti myyty. Tässä ei ole niinku mitään järkeä. Mitä sä kokki teet oikein nyt? Mä teen teille sold out lahjaa. Kalaa on! Ei sitä kyllä kauan enää oo. Viimeinen annos, eli se on tämmöinen spesiaali iso annos. Ja tässä on Mr. Voittaja. Pää suolaa päälle ja siitä viimeinen annos. Haarkokki sai parin lahjan. Se on kotiviiniä Siurosta. Jumalauta, Siurosta vielä. Pantu ja laitettu ja fermentoitu kaikista Siuron omista antipista. Jumalauta, mitä sulla siinä on? Siinä pitäisi olla muistaakseni. Viinaa. Itse asiassa kaikki on käytetty siis. Eli sokeria hiivaa ja takalla mansikkaa ja raparperia. Oi että, suuret kiitokset. Kyllä, piti tuoda, meillä kasvaa itse asiassa niin itselläni toi viiniköynnös niin tuossa perikolan niin kuin ympärillä ja siinä on zilkarypälettä, joka on jalostettu niin tuonne Pohjoismaihin. Joo. Itse asiassa muuten kannattaa, jos tulee itsellä kanssa, niin voisi kasvattaa viiniköynnössä. Otappa pieni hintti tästä näin. Joo, täytyy ottaa. Joo. Niin, siitä on helvetin hyvää viiniköynnössä. Okei. Okay. Sitä piti tuoda, mutta ne oli sold out kanssa. Kuka sitten teillä kanssa? Joo, mutta tämmönen näin. Että suuret kiitokset. Olkaa hyvä. Tämä lähtee ehdottomasti maisteluun. Kumpi voitti muuten? No niin, saadaan vielä meille iltapalat. Kertokaa, mitä tässä on. Pupsin chorizo. Kovaa ajoa niin sanotusti. Kyllä. 1600 hodaria mennyt päivässä. Jep. Äitin missä. No te ootte kyllä kovasti painanut tavaraa. On muuta hyvän näköistä tavaraa. Kiitos herrat. Kiitos. Siitä. Iltapala vielä. On tääkin vähän raakaa, mutta... Se on täydellistä. Se on täydellistä. Mummatku ei välttämättä summat. Ei, kyllä mäkin tykkään itse, sit kun on hyvä liha, niin tämmöisestä, mutta niinku... Loppufiiliksit. Helvetin hyvät, siis ihan mielettömät. Todella hyvä fiilis, kaikki meni mitä oli. Siis ei oltais voitu oikeastaan parempaa tulosta tehdä, kun kaikki meni. Ei.
Ja pakko antaa iso kiitos Atrialle ja Kalaneuvokselle, että on mukana tässä projektissa ja muillekin yhteistyökumppaneille, ketä on ollut. Että ilman niitä ei oltaisi kyllä selvitty, mutta lopputulos selviää teille sitten varmaan paistajien kanavalta myöhemmin. Mutta kyllä. Eli ei paljasta vielä nytten, vaan käy katsoa paistajien kanavalta oikeasti, miten tässä loppujen kävi. Mr. Lärvinen tulee kertomaan meidän tuomarina tuloksen. No on täällä vähän tällainen hard cookie. Miten se ei mennyt omasta mielestä? Olette tänne saapuneet. Sä oot festarit siinä. Mitäs isännät? Miten meni noin omasta mielestä? Helvetti hyvin. Et kyllä se on onnistunut, kun palaute on hyvä ja nyt on sellainen helvetin tyhjä olo. Eikö se ole? No. Mitä niin. 16 000? 16 000. Yli 16 000. 16 500. Oli aika huikea. Oli kova. Oli huikea. Oli. Huikea. Hieno setti. Kiitos äijät. Tulemme taas. No niin, ensi vuonna mennään. Viikko ennen juhannukset. Kyllä. Tulkaa ensi vuonna. Ensi vuonna. Nokialla nähdään. Se oli siinä. Vai mitä kokki? Mikä fiilikset? Väsynyt, mutta onnellinen. Sitten on vielä vähän kamojen kasaamista ja lähdetään kotiin. No, Tomppa ja Kalle jäi taktisesti seuraavaan autoon. Joo, ei kannata tehdä mitään. Jos lähdettäisiin tästä vaan pois ja jättäisiin poille nämä. Mun mielestä se on ihan peliliike. Omat kamat kantoon vaan ja lähdetään kotiin. Hei, tää oli tällainen reissu, niin käykää laittaa semmoinen paistajien kanava seurantaa ja uusia grillailuita tulossa taas tämänkin jälkeen. Moro!